Morjesta! Tervetuloa taas uuteen tämmöisen Overwatch-jaksoon. Viimeksi kun oltiin Overwatchissa, niin silloin oli ihan selkeä koodari, sillä oli kaikki mahdolliset päällä. Ei, kaikki mahdolliset koodit oli päällä ja mä sain siitä sitten kommentin myös, että silloin se oli niinku mikä B-hoppi vai mikäli olikaan. Ja sitten kaikki niinku muut mahdolliset ollut, että se on ihan hyvä, että te laitatte kanssa kommentteihin sitten, että mitä kaikkea on, niinku, mitkä kaikki häksit niillä on päällä. Mut joo. Tänään mennään taas uuteen Overwatchiin, käydään katsomassa taas, että minkälainen meillä on siellä tänään vastassa, ja näin. Jos et tuosta aikaisempaa jaksoa nähnyt, käy katsomassa se, ja samalla kun katsot tämän, niin voitte laittaa meikälle sitten kommentteja tuonne alas, että jos meikä taas on väärin sanonut jotkut, että onko niillä jotkut koodit päällä tai jotkut muut koodit päällä, muuta kuin vaikka aimbotti tai VH tai jotain muuta. Että ihan kiva on kuitenkin lukea, että jos te katsotte paljon tarkemmin. Mut joo, lähdetään katsomaan, minkälainen meillä on vastassa. Inferno jälleen. Tällä kertaa ei ole Wingman, niin se on sentään hyvä. Nyt voi katsoa tämmöistä niinku matsia, että matsissa, jos on koodari tai ei. Tai sitten, että on reportettu vaan sen takia, että on saattanut olla vaan niinku hyvää pelaamaan. Mutta niin. Banaani eipä lähtenytkään, vaan lähtee midiin. Joo. No ton se nyt kuitenkin tietää, että siellä on avikka. Aika hyvin se siinä kyllä seuraa sitä ja näin. Ja en tiedä, katteliko se nuo muutkin seinän läpi tuosta, että tulevat selkää. Jaha, no niin, meillä on jälleen taas, joo, meillä on jälleen taas ihan kunnon koodari, eli on aimbottia, on VH ja on siis, on kaikki mahdolliset päällä, mitä voipi olla, että joo, näin tässä taas kävi, että aika kova koodarihan tässä on, että olisikohan näin just noita non-prime-pelejä, että saattaa hyvin mahdollisesti olla, tai sitten, että saattaa olla ihan primepelejäkin, mutta kattelee sitä jo seinien läpi, näkee mihin menee. Nyt se yrittää peitellä sitten sitä aika hyvin, että se tuonne banaaniin kattoo, vaikka se tulee CT:stä. Nyt se lähtee tuonne kirkkoon päin. Turhaa edes yrittää. Joo. Kyllä. Kaikki siis, joo, kaikki mahdolliset on päällä. Joo. Kyllähän tää on taas ihan selkeä tapaus. Nää on näitä kunnon koodareita nämä, mutta katsotaan nyt loppuun kuitenkin tämä, että miten tässä menee. Paljonhan tälläkin on. 8 ja 8, joo. Olisikohan laittanut, kun olivat häviöllä, niin sen takia sitten laittanut koodit päälle. Veikkaanpa, että ehkäpä just sen takia. Ettei tuollakin vihuillakin olisi sitten kanssa jollakin jotain päällä. En oo varma. Mutta laittakaa kommentteihin, jos olette sitä mieltä, että tuolla yhdellä vihullakin olisi ollut koodia kuolee vielä. Onpa kyllä kummallinen. Saattaa olla hyvin, ettei koodit toimi välillä ihan kunnolla, mutta autosnaippa käytössä. Tällä se sitten pistää, joo. VH ainakin löytyy ja Aimi samalla ja kaikki mahdolliset löytyy. Tuo saattoi tuo vihu nähdä hyvin ton piipun tuosta, mutta en ole varma, että olisiko sitten kanssa vihullakin jotakin ja kuolee vielä. Ei sille mikään hirveän hyvä koodari ole, että miettii kuitenkin, että vaikka koodaakin, niin siltikin pelaa aika huonosti. Mutta joo, VH on päällä, joo, ja aimbotti on samalla. Kunnon hakkeri. On tää kyllä vaan niin säälittävää touhua oikeasti tämä, että porukka koodaa. En niinku ymmärrä yhtään tätä touhua, että mitä niinku järkeä.
Joo, sieltä vettä. Katoppa ku. Kumpi saa? Tai oisko niinku justiinsa vihuillakin jotakin vai sitten? Ei välttämättä. Tässä CT-puolella tuolla sakulla, niin onkohan silleenkin sitten jotakin settiä päällä, mutta aika selkeähän tapaus tuo on, mutta siis vielä kuoli, ei saanut tapettua. On kyllä ihme koodari tämä tyyppi. Siellä on kolme on B:llä ja yksi on longilla ja niin, katon noita CT:tä tossa. Ja siitä hoitaa heti, on lähti perääntymään. Onpa kyllä huvittavaa touhua. Kyllä. Aivan selkeä. Oi voi. Kumma kun ei edes oma tiimi yritä tuota kikata tätä. Ja siis nää on vielä häviöllä. Nyt mä vasta tuo älysi. Siis jo. Nää on vielä kaiken lisäksi häviöllä. Saattaa muuten ehkä hyvin olla mahdollista, että tuolla sakullakin on koodit. Mutta tässä ei oikeastaan pysty raporttamaan muuta kuin tämän, joka nyt on epäilty tässä, niin se on ainoa, jolle pystyy sitten antaa tuomio, mutta hyvin veikkaan, että on hänellekin annettu reportti tälle sakulle kanssa tuosta touhusta. Ja voi olla mahdollista, että saattaa tulla vastaakin tuo touhu, jos tuota ei ole jo käsitelty. On tämä kyllä. Tämä on kyllä ihme hommaa, siis tämä koodaaminen. Minä en oikein ymmärrä tätä touhua ja kuolee vielä. Mitä ihmettä. On kyllä niinku tosi huono koodari. Nyt on vaihdettu puolta ja katsotaan miten lähtee Dessulla settiä. Sieltä lisää, joo. Kyllä. Kaikki mahdolliset oli päällä. Joo, ei siinä. Avustettu tähtäys, kyllä on. Avustettu näkymä, kyllä on. Muu ulkopuolinen avustus. En osaa edelleenkään sanoa ja ei kyllä mitään häirintääkään ollut, mutta kyllä on niinku siis tosi tyhmää kuitenkin tuommoinen niinku koodaaminen kanssa. Että mä en ymmärrä sitä touhua, miksi porukka oikeasti koodaa. Että eivätkö ne muuten osaa sitten pelata, jos pitää olla häksi päällä. Mut joo, lähetetään tuomio hänelle ja näin ja se on sitten siinä. Mut joo, kiitoksia kun katsoitte taas tämän videon. Me nähdään seuraavan videon parissa. Ja kirjoitahan tonne kommentteihin, mitä mieltä oot näistä, että meikän selostuksista tai näistä. Ja kirjoita myös samalla tonne alas, jos epäilet, että sillä vihulla, sillä sakullako, niin sillä olisi koodit. Ja nyt ei sitten puhuta tämän kanavan toisesta jäsenestä, hänkin on Saku, niin hän ei hänestä, vaan tuosta, joka oli tuossa äskeisessä pelissä. Mut joo, kiitos kun katsoitte videon, niin me näemme seuraavalla kerralla. Säkki kilisee, ei painetta jarru. Kampet